kerro taas siitä sanomalehtijutusta. Hyvä on. Petun justenkuivaja räjähti kampaamossa. Just se. Mutta sehän oli hirveä onnettomuus. No eikä ollut. No ihan sama. Kerro kovasti, ken on maassa kaunein. Minä! Ajatellaanpa positiivisesti. Ai sinäkö mukaan ajattelet positiivisesti? En usko. No ihan sama. Sanon viimeisen kerran, voisitko lähteä huoneestani nyt? Ja nopeasti. Entäpä jos en lähdekään? Minulla on oikeus olla sinun huoneessasi ja piste. Sinä et minua määräile. Haha, tosi hauskaa. No niin, lähde heti. No hyvä on, enä jaksa raivata. Heippa ja hyvästi. Oi, oikein sydäntä särkee. Voimme olla omassakin huoneessa. Sitä hän kertoo.